on nauris.fi vieraana Miska Haakana ja vähän lempileffaa kyseltäisiin. Mun lempileffa, tässä on aika monta, mutta Dark Knight on hyvä. Se on tosi hyvä silleen sekoitus rikostrilleriin ja supersankarileffoi. Sitten on tommonen Pan's Labyrinth, tosi hyvä fantasia, sotaelokuva, kauhuelokuva. Sitten on Birdman, ihan sairaan hyvä, yhdellä otolla, tai saatu näyttää, että se on tehty yhdellä otolla. Ja mitäköhän muita? Siinä oli ainakin muutama tosi hyvä leffa.